erittäin hyvää iltaa, arvon kynäniskat ja pullahiiret siellä ruunun toisella puolella. Tänään jatketaan Vatasen kokkinurkkausta ja tehdään jatko edelliselle munakasjaksolle, joka oli Vatasen munaspesial, ja tänään valmistamme Vatasen munaspesial numero 2. Käydään hommiin. Kenellekään ei tule varmaan yllätyksenä, että pääraaka-aineena toimii kananmunat. Sitten me laitamme siihen yksi. Sitten me laitetaan siihen kaksi. Ja kolme. Ja neljä. Neljä munaa. Sitten jos väistät hieman, niin minä otan tuommoisen haarukan. Vispataan sekaisin. Näin. Ja hetki vielä. Ja no, hyvä. No, munat sekaisin. Sen jälkeen kohinny. Tehdään, pistetään meetwurstia pannulle. Noin. Ja heitetään keskelle vielä yksi, että siitä tulee tommonen symmetrinen kuvio. Näin. Hyvä. Sen jälkeen me vielä hetki vatkataan munia, kun se on niin varsin mukavaa. Sitten me rykästään munat tohon kivasti päälle. Näin. Hyvä. Jonka jälkeen me lätkitään tuohon munavellin päälle, niin lisää näitä metukoita. Noin. Ja keskelle yksi, niin tulee symmetri. Hyvä. Sitten me annetaan hetken aikaa niitä sinne olla. Tarvittaa muuta itse tässä täällä. Tämmönen. Vähän yrittää tutkailla täällä nää reunoja, ettei kyrvähä pohjaan tää. Mutta pyritään tähän tekemään tästä semmonen lettumainen paistos. Jos tää nyt onnistuu. No, ei sillä koostumuksella niinkään väliä, vaan enemmänkin niillä ravintoaineilla ja maulla. Eikö vaan. Ei me tästä lettua saada tekemällä, unohdetaan jo heti alkuun. Joo, tähän kyrvästi niinku yleensäkin. Sitten tehdään tämmönen munakokkelimainen tästä. Jos joku osaa tehdä paremmin, niin saa yrittää tehdä tästä lettua. Vai ei tällä kertaa ei onnistu. Onni ei ollut kanssa. Näin. Kannattaa hetken aikaa ottaa niin kypsyä. Mutta ei sentään polteta pohjia. Niin kuin välillä sattuu aina käy. Me luulen, että tää alkaa olemaan aika hyvä. No. Sitten me otetaan tätä lautanen. Rykästään munat lautaselle. No. Sitten, nythän tää näyttää tämmöseltä köykäseltä munakokkelilta, vaan tehdään sitä fitness-munakokkeli, joten me otetaan täältä salaatilehtiä lautasen reunalle, noin, ja sitten kipataan siihen tomaatit, noin, ja että tästä tulisi oikeesti fitness, niin sitten tarvitaan tätä raijusta. Sitä heitetään tuohon kuule. Otta niin kivat nökäilet. Niin. Muuten siinä on nimittäin fitness. Vatasen fitness munaspesiala. Hyvä ja ravitseva. Kiitoksia. Ja siihen tuopillinen maitoa vielä. Ai että. Joel, mitä teet?
oikeesti niitä vihanneksia syöttään, tuli ihan taas lumettavaa, että joku luulee, että mä oikeesti jotain vihanneksia syöisin. Olevina olisin niin fitness. Bullshit. Munakas oli 5/5. En mie noista rehuista. En mie niistä oikein välitä. Niissä ei ole proteiinia eikä hiilihydraattia eikä mitään. Hyviä rasvojakaan, niin mitä sitä turhaan syyn. Vitamiinit otetaan burgista. Ketkä asiakkaat katsoo tämän viestin, te syötte kyllä kaikki kaalit ja sipulit ja tomaatit ja parsakaalit, mitä mä siellä ravinto-ohjelmaan laitan. I'll be watching you.